kalapää. Joo, meidän biisi istuttaa. Me käytiin äsken siellä katsomassa Big Benia ja London Eyetä siellä. Mikä se nyt ikinä olikaan? Ja Big Ben oli korjauksessa. Vähän petyin, mutta sen jälkeen me piti lähteä käymään, tai piti nähdä se Buckinghamin palatsi. Mut sit sinne kesti niin kauan aikaa, niin sitten me oltiin, että okei, no mennään nopea Primarkiin käymään. Sitten kun me oltiin menossa Primarkiin, niin sitten me oltiin tyylisenä Primarkin ovella. Sitten mä olin ei me nyt kyllä keretään. Sitten me käveltiin Samarehtia takaisin ja tultiin nyt tuolla metrolla tänne. Ja oli niin kuumaa, ja oli niin paljon ihmisiä, että mulla niin meni ihan täysin hermot. Nyt on vaatteet vaihdettu jo. Hirveällä panostuksella lähdetään nyt tuota. Sanni tuli tuon. Katsomaan teatteria. Tote punaisten tiimi, me ollaan mustat. Me ollaan mustat, kyllä. Ovi auki! No mitä, menikö se nyt jo siitä? Taitavia kaikkia. Ihania pukuja ja lavasteita. Ja hyviä tanssijoita, että ehdottomasti suosittelen kyllä menemään jos täällä. Kyllä. Haluan silti meille katsoa, kun Harry Potterin kyllä. Ensi kerralla. Laura MP. 6-5. Kyllä. Hyvä Laura. Yes. Päivä on ollut, Karoliina. Ihan hyvä päivä. Käveltiin paljon. Ja matkustin metroon. Kuivalle paljon. Jalkojen kipeellä. Et ihan hirveesti. No, en oikeesti. Olen aika paljon sisällä. Sulla on ollut hyvät kengät huomisesta päivästä. Huomenna meillä on kauppakielto. Me ei mennä yhteenkään liikkeeseen. Mitä? Sit ei lasketa. Siis Primarkihan ei oo kauppa. Ei se oikeestaan oo, koska se on niinku nähtävyys ja elämys. Yes, thank you. Mun tilauksia.